Hello! Tervetuloa tänne minun Karitan Purmainemin kanavalle. Ja ketkäs täältä löytyy tälläkin kertaa? Eli Tiia ja Sara ovat täällä jälleen kanssani taiteilemassa. Te olitte toivonut ihan sikana, että me tehtäisiin tämä haaste uudestaan. Eli luvassa on lue huulilta ja piirrä haaste. Eli ideana on se, että minä, keskimmäinen ihminen, laitan täältä musiikit kovalle ja sitten nämä kaksi sumplivat sellaisen lauseen, missä on hahmo, tekeminen ja paikka. Ja sitten he yrittävät minulle viestiä tämän lauseen niin, että minä en kuule heitä ollenkaan, vaan luen huulilta. Ja sitten sun pitää piirtää. Ja sitten mun pitää piirtää se tähän. Mutta pitemmittä puheitta pistetään hösseliksi! Okei, noniin! Okei, ai niin, pitäis mennä niinku täältä. Mikä meidän hahmo? Mangusti. Joo, Eikö se ole hyvä? Jalkapalloilee. Joo, Haimaassa. Joo. Toi on hyvä. Jes, no niin se tuli heti. Nyt sitä mennään, katsotaan. Mangusti. Marakassi! Mangusti. Marko Siili, mitä? Mitä? Mangusti. Marakassi! Se on Sale Marakassi, okei? Jalkapalloilee. Keila palloilee! Jalkapalloilee! Marakassi! Jalkapalloilee! Haimaassa. Missä? Haimaassa. Tampereella! No vai. Tampereella! Haimaassa. Okei, toi oli vähän erikoinen, mutta se voi olla Tampereella. Miten? Marakassi. Ja tää Marakassi nyt ekana. Joo. Jalkapalloilee! Joo. Upea. Ihan selkeä. Miten jalkapallo piirretään? Okei. Ugly! Ja Tampereella, niin tässä tulee Suomi. Wow. Ja Tampere on jossain täällä, niin se on tuo. Uskomaton. Tadaa! On hieno. Mikä tää nyt oli? Mangusti. Jalkapalloilee. Haimaassa. Mut siis Tampere on kans paikka. Eikö se lasketa puoliksi? Joo. Kirjaimet oli niinku Tampereessa ja Marakassissa kuitenkin 2 ekaa kirjainta meni oikein. Niin, totta. Joten tää on basically voitto. Joo, läpi meni. Kyllä. Minä sain 1 pisteen. Kiitos. Tuutikki. Joo, ei toi oo hyvä, joo. Ei, toi oli hyvä. Ja Tuutikkihan siis kerää perhosia. Joo. Joo. Piikkerää perhosia. Landella. Sika hyvä. Tuutikki. Mä en kehtaa sanoa mitä vielä lue tästä, mutta... Tuutikki. Tuutikki! Tuutikki, okei. Kerää perhosia. Lepakoi? Mitä? Kerää perhosia. Karita kuulee hävyttelyksiä. Oliko tuo 3. kerta vai okei? Kerää perhosia. Ilmapallokisaa! Mitä? Mikä tekeminen on ilmapallokisaa? Landella. Mitä? Landella. Landella! Tuutikki ilmapallokisaa Landella! Ei, mutta Oh my god, aivan hyvin! Tuutikilta vähän se. Hyvä. Sitten sillä oli raitapaita. Miten tää tulee ilmapallokisaa? Oh my god, en tiedä. Täällä on hirveästi ilmapalloja, mitkä se on puhaltanut, niin se on sit ilmapallokisa. Okei? Tää musiikki ei niinku, tää häiritsee minun ajatustoimintaa. Täällä on heinää. Ja tässä on sitten kyltti ja tässä lukee lande. Tuutikki ilmapallokisaa Landella. Toi on tosi hieno kyllä oikeesti. Eikö se Näyttää oo? Tuutikilta. Mutta Kiitti. siis sanahan oli Tuutikki. Kerää Okei, yes. perhosia. Landella. Oikeesti oli Landella. oli Landella. Sain 2 pistettä. Sairas. Hyvä minä, wuhuu. Hyvä Karita. No mutta mikäs meidän hahmo? Mie kyllä tykkään hirveästi Shrekistä, että... No kun se on tosi hyvä. Käytetään se taas. Onko se liian helppo lukea huulelta? Ei vältsi. Ei se oo. Hän vois vaikka ajaa yksipyöräisellä. Voisiko se olla sirkuksessa? No, joo. Tyyli. Joo, käy järkeä. Joo, siis makes sense. Makes perfect sense. Shrek. Okei. Okei. Shrek. Suli. Shrek. Mä en tiedä miksi mä saan toimistopoikien suhiksen. Ajaa yksipyöräisellä. Ajaa autolla. Ajaa yksipyöräisellä. Ajaa yksipyöräisellä.
Ajaa yksipyöräisellä. Ajaa yksipyöräisellä. Sirkuksessa. Sekalassa. Sirkuksessa. Suhis ajaa yksipyöräisellä. Sekalassa. Kotia. Hyvä tulee. Ei, mä en halua piirtää Suhista tänne. Tää on todella oudo mielikuva nyt tästä. Ihan suhiksen näköä. Onko sillä nyt pitkät jalat? Yhdellä jalallakin Okei. ajaa. Täällä ei käsi tyypillä myöskään. Ei niin. En mä kestä. Eikä. Sinne tulee pihainen possuja. pikku possu niin. Tässä menee vielä aitakin. Aivan, totta kai siinä on. Totta kai. Wow. Joo, Mä joo. en tiedä miksi sä ajaa suoraan tuota aitaa päin. No niin! Wow, se on, Se on uskomaton. Siihen olisi vielä voinut kirjoittaa tälleen. Mut se oli ihan selkeä suhis. Ilman käsiä Se on- toki. Mutta kuten kaikki tiedämme, niin eihän suhiksella ole käsiä. niin. Näin hänet viimeistä pari viikkoa sitten, niin tältä hän näytti. Niin. Shrek Ajaa yksipyöräisellä. sirkuksessa. Sikalassa melkein. Mut sä löyt yhden sanan. Ei, mutta siis aika hyvin. Joo. Mä olin ihan varma, ei se ole mikään Shrek ole, se on Suhis. Se on. Ei se voi olla Shrek. Oi, mä olen ylpeä tässä luomuksesta. Se oli Toi oli upea. hieno. Mikäs hahmo sitten voisi olla? Sitten otetaan. Mikäs se Tiian koiran nimi oli? Helli. Otetaan Helli. Otetaan Helli. Helli. Joo, Helli. Helli vois hautaa luuta. Joo, Helli hautaa luuta. Missä? Tiian takapihalla. Tämmönen helppo. No mikä nimi oli? Helli. No niin. Helli. Elin. Helli. Eläin. Eläin varmaan. Hautaa luuta. Auttaa sutta. Hautaa luuta. Auttaa luhta. Hautaa luuta. Eläin auttaa sutta. Ei se ollut susi. Auttaa luuta. Joo. Tiian takapihalla. Sillan alla. Tiian takapihalla. Tiian takapihalla. Mulla ei ole takapihaa, mutta eläin. Koira. Tässä on kissa. Mä en osaa edes piirtää sutta. Äsken se sanoi kyllä, että auttaa luuta. Niin, se unohti sen. Ei, miksi se jalkapallolla täällä? Joo. Sillä on nyt surullinen mieli, vaikka Joo. se auttaa silleen, että se piristää sitä. Joo. Ihan Make selkeä. sense, make Ja sense. sitten tässä on mun... Oho. Oi, nyt on kyllä taiteellista. Tästä niin nyt keskitytään. Nyt niin ei enää puhuta, nyt Joo, on keskittymistä. joo, nyt Tiia keskittyy tähän täysiin. Oi ei! Siinä lukee Vextröm ovessa. Joo, Ja okei. siinä on eläin eli kissa, joka auttaa sutta, kun se on surullinen. Joo. Tiian takapihalla. Ja siis sana oli, että Helli Hautaa luuta. Tiian takapihalla. Mut sait Tiian takapihan oikein. Joo, mä sain yhden pisteen. Joo. Noi ei, pikku Helli. Ei. Musta oli pitänyt tietää. No mut on hänkin eläin. On, totta kai. Kyllä. Melkein meni. Melkein. Okei, mulla on 2 pistettä. Nice. Kukas meillä on täällä hahmona? Joku semmonen, mikä ei olisi niin helppo arvata tai lukea huulilta. Olisiko sirkuspelle? Sirkuspelle. Eikö se olisi? aika hyvä. Mitä se voisi tehdä? Heitellä lumipalloja. Joo. Raumalla. Rautatieasemalla. Juna-asemalla. Joo. Olisiko juna-asemalla? Joo, oikein hyvä. Okei, Joo. selvä. Sirkuspelle. Suppilauta. Sirkuspelle. Slime-kasa. Ootas nyt. wow. Sirkuspelle. Ehkä joku sisilisko, sisilisko varmaan. Heittää lumipalloja. Heliumpallo. Heittää lumipalloja. Heliumpallo. Heittää lumipalloja. Heliumpallo. Joo, kuten kaikki tiedämme, se on verbi. On sisilisko ja heliumpallo. No, katsotaan sitä kohta. Juna-asemalla. Suomalainen. Juna-asemalla. Suolasirotin. Juna-asemalla. Siis ihan oikeesti. Vähän esineitä. Sisilisko, heliumpallo ja ehkä suomalainen. Tai suolasirotin.
Mä en tiedä, mitä hän meinaa tehdä. Seisoo ja sitten kokseen siihen, että mitä mä teen. Voitu saada Rubin soi niin kovalla, että ei voi keskittyä. tapahtumaa ja tapahtumapaikan. Ei. Avaroita. Niin. On söpö, siis Iilis, sulla ei siitä vähän mihinkään. Silloin heliumpallo kädessä ja... Nää pallot on nyt joku juttu. Onko se suomalainen vai suomalainen? Se on jompikumpi, se on pakko olla jompikumpi. Tää oli tosi vaikee. Okei, joo. Mä unohdin sen tekemisen, mutta se on nyt sitten kokseen sinettä. Niin ja sen paikan. Sulla ei sinettä. Unohdin pelin sen. Voi ei. Tässä oli varmaan tosi monta pistettä. Miten se menikään? Sirkuspelle. Heittää lumipalloja. Missä se olikaan? Juna-asemalla. Juna-asema. Joo. Ei ollut suolasiroti. Ei ollut, eikä heliumpallokaan. Kuinka ollakaan? Vähän unohtu tästä. Ollaan kuvattu liian monta videota tänään. Tää oli just hyvä. Tää oli tosi Tää oli hyvä. kontsakierros. Mä oikeesti unohdin ihan kokonaan. Mä sanoin, ai se esille tuli jo nyt. Mikä sitten olisi hahmomme? Dinosaurus. Joo. Se on hyvä. Menee hammaslääkäriin. Joo. Eikö se ole hyvä? Dinosaurus menee hammaslääkäriin. Koulussa. Kouvolaan. Otetaanko dinosaurus menee hammaslääkäriin Kouvolaan? Tää on niin randomien kestävä. jännittää. Dinosaurus. Sammakko. Dinosaurus. Sopuli. Mitä? Älä naura mulle. Dinosaurus. No okei, se on varmaan sammakko. Odota, nyt tulee siis tekeminen. Menee hammaslääkäriin. Maalaa. Menee hammaslääkäriin. Maila pelailee. Menee hammaslääkäriin. Maila pelailee. Okei. Tiian pitää kerätä itsensä. Kouvolaan. Kotona. Kouvolaan. Kouvolassa. Kouvolaan. Koulussa. Koulussa. Se on. Oli lähellä. Sammakko. Oli lähellä oikeesti. Niin, voi hitsi, kun se ei vaihtu tossa. Maila pelailee. Maila pelailee. Mikä sana se on? Sulkapallo maila. Niin pitkä päivä. Mua naurattaa kaikki. Sitten tossa on se sulkapallo. Se on kello. Siitä tunnistaa, että se on koulu. Vau. Oi, miten söpö. Sammakko maila pelailee koulussa. Okei, mut kertokaa mulle mikä se oli, koska musta tuntuu, että... Dinosaurus. Mikä se olikaan se tekeminen? Menee hammaslääkäriin. Aivan. Kouvolaan. Oliko se Kouvolaa? Joo, siis vitsi kun sä vaihoit sen Tiedätkö, että tää Kouvola on niin random, että ei se ollut varmaan No se oli niin random, että me oltiin, että joo, tää on hyvä. Eikö tässä nyt muista puolikkaan, kun mä niinku kerran arvoisin? No sä haluat säälipuolikkaan. Sara säälipuolikkaan. Jes. Kaikki on iloisia. Kyllä. Apua, mä nauroin niin paljon, kun mun mahaan sattuu. Oikeesti. Minullakin niinku naamaan sattuu. Se oli paha, kun mä olin silleen, mä en tiedä naurattaako ketään muuta kuin... Niin siellä vaan. Se oli tosi kiva katsoa sitä videosta, että silleen... Wow. Chill. Calm down, girl. Mutta tytöt, mie voitin! Mä melkein voitin. Mä en ollut lähelläkään voittaa. Sä olit paras toisesta päästä. Ja se oli tosi luova. Kiitos. Ole hyvä. Mä rikoin sääntöjäkin ja kaikki. Niin, pahis. Wow, hulikaani. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Menkää tsekkaa näiden ihanien tyttöjen kanavat ja ottakaa nekin tilaukseen, jos ei vielä jo ole. Tykätkää videosta, kommentoikaa ja me nähdään taas seuraavan taiteluvideon parissa. Ja se ois. Bye bye! 언제나 함께 있었음 해 모든 게 다 통하니까 Feels like daydreaming 너와 있을 땐 난 I love my life 사라지지만 나의 전부